Se oli lauantai, ja kaikki olivat täydessä viikonlopun vietossa, paitsi minä. Työskentelen puhelinpalvelukeskuksessa, emmekä saa paljon puheluita viikonloppuisin, joten yksi henkilö riittää kattamaan koko yövuoron. Olen kotoisin Filippiineiltä ja asiakkaamme ovat Yhdysvalloissa, joten aikaero on noin 12 tuntia, minkä vuoksi työskentelemme öisin. Työskentelin yksin rakennuksen toisessa kerroksessa, ja ensimmäisessä kerroksessa oli paikalla siivooja sekä vartija. Olin työpisteelläni odottamassa puheluita asiakkailta, kun noin 2 aikaan sain puhelun. Puhelinkeskustelu oli täynnä rutiininomaisia kysymyksiä ja huolenaiheita, ja juuri kun olimme lopettelemassa puhelua, asiakas kysyi minulta, oletko kotona? Johon vastasin, ei, olen toimistossa. Miksi kysyt? Ja hän sanoi, koska kuulen kovaa vauvojen itkemistä. Lopetin puhelun sanomatta hyvästä ja juoksin ensimmäiseen kerrokseen täristen. Siivoja kysyi minulta, olenko kunnossa, sekä kysyi, että mikä on vialla. Kerroin hänelle tapahtuneesta, ja siivoja sanoi, sinä olet varmaan uusi täällä. Täällä kummittelee 2 lasta ja heidän äitinsä. He eivät vahingoita ketään, mutta he tekevät joskus kepposiaan. Siinä kaikki, mitä hän sanoi. En ollut sen jälkeen koskaan yksin yössä, ja lähdin lopulta yrityksestä 2 kuukautta myöhemmin. En tiedä mitä siitä uskoa, mutta tämä on sama rakennus, jossa entinen työkaverini koki näppäimistöjen kirjoittavan itsekseen ja tuolien elävän omaa elämäänsä.